Syty datasta tietotuottamaan hankkeen kolmanteen webinaarisarjaan. Joo, eli tosiaan kolmas osa tästä neljän webinaarin sarjasta ja aiheena on data-alan termit haltuun. Ja tulee niin kuin terminologiaa, mihin te tulette törmäämään, jos te esimerkiksi luette tekoälyyn liittyviä artikkeleita tai mitä nyt julkisuudessa lehdissä on, niin täällä tulee pientä selvennystä siihen, että mitä mikäinenkin tarkoittaa, koska aika paljon termejä on. Sen verran tuosta, että meillähän näitä yrityspartnereita on ollut tässä hankkeessa apuna ja rahoitusta saatu tuolta EU:lta, vipuvoimaa EU:lta näihin webinaarisarjoihin tai tähän webinaarisarjaan. Ja ketäs täällä nyt tänään sitten puhuukaan? Eli minä olen Tuomo Sipola ja olen täällä IT-instituutissa vanhempi tutkija ja koneoppimista ja data-analytiikkaa erityisalana mulla tutkija. Aiemmin olen myös Jyväskylän yliopistossa ollut ja sitten meillä oli tuommoinen startup-firma Capital Technologies siinä toimitusjohtajana ja filosofian tohtorin tutkinnon on tehnyt. Ja mun nimi on tosiaan Rantosen Mika ja on nyt ollut 14 vuotta Jamkilla. Oikeastaan sitten viimeiset 5 vuotta data-analytiikka tekoäly puolen hommissa, ettei paljon muita opintojaksoa ollutkaan. Toimin tällä hetkellä tittelillä yliopettaja ja sitten on tuossa meidän YAMKi koulutusohjelmassa Artificial Intelligence and Data Analytics, niin on siinä niin kuin koulutusvastaavana. Ja on, tällä hetkellä on hyppysissä 2 projektipäällikköä, molemmat tämmöiseen tekoälyyn liittyvissä hankkeissa ja sitten niissä myös asiantuntijana. Ja että tämmöinen aika monen konsepti, että tässä on monenlaista puuhaa ollut. Kaikki oikeastaan liittynyt tekoäly ja data-analytiikkaan. Ja sitten lyhyesti hankkeesta, eli tietotuottamaan hanke. Ollaan niin kuin jo vähän niin kuin päästy loppupuolelle hanketta, eli alkanut 1.4.2021. Ja ensi vuoden maaliskuun loppuun asti hanke kestää. Ja tosiaan rahoitus, niin kuin tuossa Tuomo vähän mainittiinkin, niin tulee tuolta Euroopan aluekehitysrahastosta. Yrityksiähän meillä on tässä mukana nyt se 4 kappaletta, eli Alva, entinen Jyväskylän Energia, tarjoaa siis kaukolämpöä, vettä, sähköä, Bitkomppi, joka tekee älykkäitä ratkaisuja tuonne metsätalouden puolella aika paljonkin, ja sitten Tana, joka tekee jyrsijöitä ja repijöitä lähinnä tuonne kaatopaikalle, ja sitten TietoEvry, joka on suuri IT-talo Suomessa, että on monta tuhatta työntekijää. Webinaariohjelmasta, niin tarkoitus olisi vähän katsoa, että mitä nämä termit tarkoittaa tässä tekoälymaailmassa. Puhutaan vähän datan merkityksestä, koska se on sitä raaka-ainetta, jolla sitten saadaan opetettua niitä tekoälyjä. Mitä olisi mallinnus ja miten se liittyy tähän? Sitten ohjattu ja ohjaamaton oppiminen. Ja minkälaisia taitoja, osaamisia saattaa tarvita tämmöisissä tehtävissä. Ja pieni kurkistus sitten myös niihin teknologioihin. Ja jos sitten tästä tekoälyn terminologiasta, niin lähdetään ensin miettimään, että mitä se tekoäly on, miten se eroaa data-analytiikasta, mitä on koneoppiminen ja mitä on syvä oppiminen. Eli näistä aiheista seuraavaksi näitä kalvoja. No, lähdetään miettimään, että mitä se tekoäly on. Tässä sanotaan, että tekoäly ei ole uutta. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, että näistä asioista on puhuttu jo pitkään. Ja 50-luvulta voi sanoa, että on jo noin ensimmäiset tekoälyn menetelmät, ne on kehitetty, ja niitä samoja menetelmiä hyödynnetään edelleen nykypäivänäkin
teollisuudessa ja erilaisten ongelmien ratkaisussa ja tutkimuksessa. Ja tekoälyn semmoisessa määritelmänä voidaan pitää, että se on joku tämmöinen ohjelmisto nykymaailmassa käytännössä. Joskus ollaan ehkä sanottu, että se on kone, mutta nykyään tietokoneen päälle sitten rakennetaan ohjelmistoja, koodataan. Ja se pystyy jonkinnäköisiin päätöksiin ja ennusteisiin. Ja näinhän me ihmisetkin täällä toimitaan, että me tehdään päätöksiä ja yritetään ennustaa, että mitä seuraavaksi tapahtuu, niin osataan sitten väistää seinää eikä kävellä päin seinää. Tai sitten osataan ennustaa, että tuolta tulee joku toinen ihminen eikä vaikka hevonen. Eli ymmärretään vähän tästä ympäröivästä maailmasta jotain. Ja tämähän on niin kuin hyvinkin laaja käsite voi olla tämmöinen tekoäly, että mitä niin kuin kaikkea voisi kuvitella semmoisen koneen pystyvän tekemään, mutta sitten tietysti meidän kyky toteuttaa semmoisia hienoja koneita ja ohjelmistoja on rajallinen, että meidän pitää sitten hyvinkin niin kuin tiettyihin tehtäviin soveltuvia tekoälyjä tehdä nykymaailmassa. No sitten koneoppimisesta ehkä on alettu puhumaan sieltä 80-luvulta ja niin kuin ne menetelmät on vähän tullut uusia sitten mukaan, mitä on voitu käyttää ja mihin on ollut sitten tietokoneen laskentatehoa käyttää. Eli kun koneoppimisesta puhutaan, niin ne on tämmöisiä datasta oppivia algoritmeja. Eli lähtöaineena on se data ja sitten on jonkinlainen menetelmä, joku algoritmi, jolla voidaan sitten opettaa se tekoäly toimimaan järkevällä tavalla, tekemään niitä päätöksiä ja ennusteita. Ja tämmöisiä koneoppimismenetelmiä, niin näitähän on käytössä maailmassa ja ne on niin kuin tuotantovalmiita monesti, mutta siellä pitää olla sitä dataa mukana. Eli näillä eväillä ehkä ollaan päästy sinne 2000-luvun läpi tästä nyt ja sitten on tullut tämä syvä oppiminen. Mika voisi siitä pari sanaa kertoa? Joo, eli tuosta syvä oppimisesta sen verran, että niin kuin ihmisen aivothan on niin hyvinkin oppivainen järjestelmä ja me pystytään tekemään päätöksiä ja käydään tuolla sitten vähän myöhemmin tarkemmin sitä rakennetaan, mutta toi on ollut se inspiraation kohde, kun on tämmöisiä ruvettu miettimään, että miten se ihmisaivot oppii, miten se käsittelee tietoja, miten se tekee päätöksiä, niin on tehty tämmöinen, puhutaan niin kuin englanninkielisenä terminä artificial neural networks, eli keinotekoinen hermoverkko tai neuroverkko. Eli ne niin kuin pyrkii simuloimaan ihmisten aivoja ja siellä olevaa, miten siellä se tiedonvälitys tapahtuu. Mutta puhutaan siitä tuon pikkusen myöhemmin, koska katsotaan, että minkälainen se neuroverkko niin kuin yksinkertaisuudessaan on. Ja muistettavaa siinä, että vaikka tämä syvä oppiminen eli deep learning englanniksi niin on pinnalla oleva aihe, niin se on vain ikään kuin yksi sitten koneoppimisen tapa, mutta se on antanut uusia eväitä kuitenkin. No, mietitään sitten sitä tekoälyn tasoa. Niin kuin sanoin, niin välillä voi olla vähän vaikeaa niin kuin rakentaa kovin monimutkaista tai semmoista kaikkeen mahdolliseen pystyvää. Eli tämmöinen jaottelu kuin kapea tai heikko tekoäly ja sitten vahva tekoäly. Eli tämän päivän tekoälyt on heikkoja, eli ne on hyviä yhdessä asiassa, ne pystyy niin kuin suoriutumaan siitä hyvin ja niin kuin jopa ihmistä paremmin, ne on parempia kuin ihminen tekemään sitä yhtä asiaa, mutta ne ei osaa sitten kävellä kauppaa ja ostaa perunoita, vaan ne vaan pystyy siihen yhteen asiaan, mihin ne on koulutettu, että esimerkiksi tunnistamaan kuvia. Tässä on myös esimerkkinä, että shakin pelaaminen, ja siinä on se hyvä puoli, että shakin säännöt on semmoinen rajoitettu säännöstö, niin silloin se on rajoitettu ongelma, jonka se tekoäly voi ratkaista. Siihen ei kestä niin kauan tehdä kuin sitten niin kuin jonkun enemmän reaalimaailmaan liittyvän ongelman ratkaisu.
Ja vähän sama Goon pelaaminen. Go on tämmöinen lautapeli myös, strateginen lautapeli. Japanissa sitä pelataan. Ja se on ollut huomattavasti vaikeampi ongelma tekoälyjen ratkaista kuin shakki, koska siinä sitten se mahdollisuuksien maailma on Goossa paljon isompi, mutta nykyään sitten siihenkin on tekoälyjä aika hyvin sieltä syvää oppimisen puolelta tehty. Ja nyt sitten, kun mä puhuin sitä asioiden tunnistaminen kuvasta, niin mehän voitaisiin tehdä semmoinen kuvan tunnisti, että se osaa sanoa, että onko siinä kissoja vai koiria. Mutta mitä sitten, kun me laitetaan toi hevosen kuva sinne, niin miten tämä meidän tekoäly osaa kertoa, että onko se kissa vai koira, kun oikeasti se on hevonen. Eli paljon kiinni siitä kysymyksen asettelusta ja siitä rajoittamisesta, että miten hyvin sitten se tekoäly suoriutuu oikeassa maailmassa. Vahva tekoäly sitten tarkoittaa sitä, että se lähestyy ihmisen älykkyyden tasoa. Eli nämä on nyt semmoisia niin kuin skifi-elokuvia ja kirjallisuuden humanoidirobotteja, joilla olisi tämmöinen ihmisen kaltainen äly. Ja siinähän tietysti tämä taustatietojen, laajojen taustatietojen soveltaminen tulee oleelliseksi, koska tämä meidän maailma, missä me eletään, niin tämä on laaja, täällä on monenlaisia asioita ja täällä pitää, niin kuin pelkästään selviytyminen vaatii hyvinkin monimutkaisia asioita, mitä pitää tehdä. No, sitten sitäkin voi miettiä, että niin kuin tosiaan tietyn niin kuin yksittäisen ongelman ratkaisuun tuommoinen heikko tekoäly voi olla parempi kuin ihminen. Mutta sitten tämmöinen vahva tekoäly, niin edes sen ihmisen tason saavuttaminen kaikissa ihmisen niin kuin asioissa, mihin ihminen pystyy, niin se on kaukainen tavoite vielä. Mehän nähdään nykyään monenlaisia tämmöisiä yrityksiä tehdä jotain ihmisen kaltaisia chattibotteja tai sitten jotain humanoidirobotteja. Japanilaiset firmathan niitä tekee. Niin millä tavalla sitten se kuitenkaan vastaa, että sehän on hyvin rajoittunut niin kuin osa ihmiselämää, mihin joku chattibotti vaikka, mitä se kuvaa. Ja onko ne nyt sitten nuo asiakaspalvelun chattibotit aina niin avuliaita meitä kuluttajia kohtaan, niin sekin voi olla kyseenalaista. Mutta siinä oli vahva ja heikko tekoäly, ja kaukana ollaan vielä siitä vahvasta, ja ne on, yritelmät on semmoisia huijauksia, että niillä ihmistä huijataan kuvittelemaan, että se olisi oikeasti vahva tekoäly. Mutta jonkinlainen tietoisuus tai kaikista arjen tehtävistä selviäminen, niin se on kyllä kova haaste tehdä. No, mitä se tekoäly sitten niin kuin vaatii, että jos yritys haluaa ottaa niin ruveta tekemään esimerkiksi tekoälypohjaista sovellusta tai ottaa tekoälyä käyttöön jossakin semmoisessa asiassa, missä esimerkiksi ihminen tekee rutiininomaisesti duunia. Ja eli silloin me pystyttäisiin esimerkiksi se kyseinen työntekijä, niin voitaisiin antaa sille vähän erilaisempia tehtäviä. Mitä se yleensäkin vaatii? No, Tuomo tuossa mainitsikin jo alussa tuosta datasta. Eli meillä pitää olla sitä dataa, koska mehän nyt sillä datalla me koulutetaan se tai opetetaan nyt se tekoälyalgoritmi. On se sitten nyt se koneoppimisen algoritmi tai on se sitten se meidän syvä neuroverkko. Ja eli dataa pitää olla ja tietysti mitä enempi ja mitä kattavampi se on siitä ongelmasta, niin sen parempia tuloksia me tullaan sitten saamaan. Sen paremmin se vastaa, sen tekoälyn antamat vastaukset ja toiminteet siihen, mitä se ihminen tekee. No tietysti nyt jos sitä dataa sattuu olemaan, niin sittenhän pitää olla myös osaamista siihen, että me osataan tehdä niitä tekoälyhommia. Eli meidän pitää osata näitä koneoppimisalgoritmeja, meidän pitää osata näitä syvää oppimisalgoritmeja ja niin edes poispäin. Eli se osaaminen pitää olla. Ja se yleensä vaatii kuitenkin
sitä koodausosaamista, että sä osaat käyttää niitä tiettyjä kirjastoja, millä sitä tehdään niin kuin ohjelmointikielessä. Sitten toki tarvitaan aikaa. Muistaakseni me siinä ensimmäisessä webinaarissa mainittiin, että siihen datan esikäsittelyyn menee noin 70-80% sitä projektiajasta. Ja se, jos tämä data on paljon tai se on hyvin monimutkaista, niin se voi olla suhteellisen pitkäkin aika. Sitten voi olla, että jos se meidän data, mitä meillä on, niin sitä ei ole ihan riittävästi vielä, niin sitten meidän pitää jostakin sitä hommata lisää tai sitten rikastaa sitä esimerkiksi ulkoisista lähteistä. Ja toki se, että uskallusta kokeilla, se, että niin kun kaikki tekoälyprojektit ei tule onnistuu, tulee sellaista, että hei, ei tämä nyt vaan toiminut näillä algoritmeilla, mitä tällä hetkellä on. Elikkä myös lupaa epäonnistua niissä kokeiluissa. Elikkä lähtee hyvin rohkeasti liikenteeseen ja lähtee vaikka niin kun vähän pienemmistä keisseistä, testataan, että saataisiko me tämmöinen ja tämmöinen toimimaan. Vaikka jos lähtee opettelemaan itse asioita, niin lähtee sillä kissa-koira esimerkillä tai jollakin valmiilla datasetillä, ettei tarvitse sitä dataa itse ruveta niin kasaan. Ja sitten tietysti, nythän kun me opetetaan sitä koneoppimisalgoritmia tai neuroverkkoa, niin me tarvitaan laskentakapasiteettia. Eli jos meillä on esimerkiksi sitä kuvia iso määrä, niin mehän pitää niitä kuvista katsoa, mitä tietoa siellä on. Ja se vaatii, kone tekee työtä, se vaatii laskentakapasiteettia. Eli meillä pitää olla joku mahdollisesti pilvipalvelu käytössä, tai sitten meillä pitää olla oma laskentapalveli, oma laskentaklusteri, joka nyt ehkä sitten riippuen keisistä, niin vaatii myös, että siinä on näytöohjaimia, jolla voidaan tehdä se laskenta. No, miten näitä niin kuin saadaan, niin osaamistahan tietysti saa rekrytoimalla. Tällä hetkellä kyllä data-analytiikka, machine learning, eli koneoppiminen ja syväoppimisen osaajat on aika tiukassa. Toki toinen yksi vaihtoehto on se kouluttaminen, eli ostetaan koulutusta ja ruvetaan kouluttaa henkilökuntaa, tai sitten ihan ostamalla tämmöisiä AI-palveluita. On olemassa yrityksiä, jotka niitä palveluita myy. Eli ihan samalla tavalla, kun joku firma ostaa nyt esimerkiksi jotakin ohjelmointipalvelua, niin aivan samalla tavalla löytyy myös tämmöisiä tekoälypuolen osaajia, joita voi sitten ostaa. Ja tuossa tulikin tosiaan siihen, että se 80% saattaa mennä siihen datan putsaukseen. Se riippuu paljon siitä, että minkälaista se on se data. Mutta että se vie paljon aikaa ja se voi tuntua siltä, että se projekti ei niin kuin hirveän nopea lähde etenemään. Mutta koska meidän pitää saada se data semmoisen muotoon, että nämä meidän algoritmit ymmärtää, niin me ei voida sitä ihan nuivaa heittää sinne. Ja sitten jos siellä on semmoisia virheellisiä arvoja tullut, esimerkiksi joku tuotantolinjan laitteisto ja siellä sattuu olemaan joku anturivika, joka antaa ihan väärää arvoa, niin se voi sitten niin kuin sotkea sen meidän algoritmin oppimiskyky tai opetusprosessi sillä tavalla, että me ei saada sitä tarpeeksi tarkkaan. No sitten lähdetään katsomaan tätä data-analytiikkaa, koneoppimista ja syvää oppimista vähän tarkemmin. Mitä se data-analytiikka on? Eli tietysti nimestäkin voi päätellä, että pohjautuu siihen dataan, mutta tässä se tarkoittaa myös, että se on niin kuin ainut asia, mikä meillä on. Meidän täytyy pohjata se koko meidän analyysi ja päättely siihen dataan. Ja miksi sitä tehdään, niin autetaan päätöksissä. Eli me ollaan kerätty jostain tärkeästä prosessista dataa. Sitten me yritetään löytää jotain toistuvia hahmoja sieltä datasta, trendejä ehkä, tai löytää jotain syklejä, mitkä toistuu. Ja sitten myös ryhmittely, että minkälaisia erilaisia ryhmiä sieltä voisi löytyä. No tässä meillä esimerkkinä on sitten tämmöinen kurjenmiekka datasetti, joka on hyvin yleinen tämmöinen esimerkki datasetti tämmöisessä data-analytiikan opetuksessa.
Eli mikä se kurjen miehkä, tuossa on tuollainen pikkuinen kuva siitä, se on tuollainen kukka, ja sitten siinä on noita terälehtiä ja verholehtiä, eli ne sitten on eri muotoisia eri kurjen miekkalajeilla. Ja meillä on sellainen datasetti, missä niitä on mitattu, ja sitten voidaan piirtää tämmöinen kuvaaja, missä sitten on nämä eri terälehden leveys ja pituus ja verholehden leveys ja verholehden pituus laitettu taulukkoon. Ja nyt me voidaan sitä katsoa tuossa taulukossa, että miten ne sitten eri nämä muuttujat suhtautuu toisiinsa. Eli nähdään, että itse asiassa niitä on noita eri lajeja, on tuommoinen setosa, versicoloria, virginica, ja niistä toi sininen on toi setosa tuossa kuvassa. Siniset pallerot kuvaa sitä. Eli aika hyvin pystyisi nyt sitten sieltä lehtien, pituuksien ja leveyksien perusteella luokittelemaan, että mihinkä lajiin tämä kukka kuuluu. No, tämähän on vähän tämmöinen triviaali esimerkki, että miksi niitä kukkia nyt pitäisi mittailla, mutta siihen voi sitten miettiä sen oman toimialan jonkun asian, että mitä sieltä voisi mitata ja miten niistä voisi löytää tämmöisiä korrelaatioita tai piirtää tämmöisen kuvaajan ja katsoa, että mitkä asiat niin kuin ryhmittelee sitten asioita järkevästi. Sehän voi olla vaikka joku tuotantoprosessi ja sitten hyvin sujuvan tuotantoprosessin ja sitten vähän huonommin menevän prosessin niin sijoittuminen tuommoiseen kuvaajaan siitä prosessista mitattujen asioiden perusteella. Mut siinä esimerkki tämmöisestä data-analytiikasta, ja tietystihän näitä menetelmiä on vaikka mitään muuta ja myös niin kuin ihan perinteinen tilastotiede on niin kuin data-analytiikkaa parhaimmillaan. Sitten päästään tähän koneoppimiseen. Koneoppimisessa tarvitsee taas sitä dataa, eli hyödynnetään dataa. Ja luodaan matemaattinen malli. Eli meillä on sitä dataa, ja sitten se jotenkin muutetaan numeroiksi. Saadaan sellainen malli, mikä kuvaa sitä dataa jollain tavalla, tai sitä ilmiötä siellä datan takana mieluiten. Ja toistan vielä, että se oppiminen tapahtuu sen datan perusteella. Eli niin kuin tuossa oli, että voidaan vaikka niitä kissa- ja koirakuvia luokitella, että oliko tässä kuvassa kissa vai koira. Niin jos me voidaan kertoa sille oppivalle algoritmille, että tässä on koira, tässä kuvassa on koira, niin sen on paljon helpompi oppia sitten semmoisesta tilanteesta. No sitten jos katsotaan tuota kuvaa, niin sama asia. Eli sieltä tulee sitä dataa ja meillä on joku ongelma-asettelu. Nämä kaksi asiaa pitää olla kunnossa. Ja se ongelman-asettelu on erittäin tärkeä, koska jos heitetään, että kas tässä on dataa, niin sitten se on enemmän sitä data-analytiikkaa. Mutta jos meillä on joku ongelma, joka meidän pitää ratkaista, eli esimerkiksi tässä on kuvia kissoista ja koirista, luokittelen ne, että kun näytetään uutta kuvaa, niin onko tässä kissa vai koira. Niin silloin meillä on tämmöinen joku ongelma, joka voidaan ratkaista. Ja se ongelma-asettelu oikeassa maailmassahan, niin sehän tulee jotenkin liiketoimintaan liittyen, että sieltä niin kuin se motivaatio tulee. Ja siinä on suluissa nyt laitettu, että se on optimointiongelma, niin sehän tarkoittaa sitä, että niin kuin matemaattisesti sitten lähes kaikki tämmöiset esitetyt ongelmat voidaan niin kuin muuttaa optimointiongelmaksi, ja meillä on maailma täynnä optimointialgoritmeja, jotka osaa ratkaista näitä matemaattisia ongelmia hyvin. Niin sillä tavalla se matematiikka liittyy tähän maailmaan. No mitä sitten tapahtuu? Koneoppiminen ratkaisee sen optimointiongelman näillä olemassa olevilla menetelmillä, ja sieltä saadaan se malli. Ja se malli nyt on sitten numeroita, mutta voi kuulostaa tylsältä joku taulukollinen numeroita, mutta me voidaan sitä hyödyntää sitä mallia käyttämällä sitä ennustamiseen, luokitteluun tai sitten
regressio-ongelmiin, eli numeroarvon ennustamiseen. Niin siitä me saadaan se hyöty ja voidaan sitten ratkaista se asetettu ongelma. Eli opetetaan joku malli ja sitten sitä mallia hyödynnetään sen ongelman ratkaisu. Ja siitähän se hyöty tulee, kun se tekee automaattisesti ne asiat, se malli. No sitten siirrytään syvän oppimisen maailmaan. No niin, joo. Eli syvä oppiminen, mä tuossa vähän mainitsinkin, että tämä niin kun keinotekoisesti pyritty tekemään neuroverkko, joka niin kun, se on haettu se tausta niin kun neurotieteistä ja yrittää simuloida ihmisen aivoja. Ja jos me mietitään niin kuin ihmisen aivoja yleisestikin, niin meillähän niin kuin eri osiot ihmisten aivoissa käsittelee puhetta, liikkumista, tunteita ja niin edes poispäin. Ja vaikka me nyt ollaankin tällä neuroverkkomaailmassa, niin edelleen me ollaan niin kuin tällä hetkellä sillä kapean tekoälymaailmassa, mistä Tuomo puhui. Eli me edelleen täällä opetetaan sitä meidän neuroverkkoa jollakin spesiaalijutulla. On se sitten nyt se kissan ja koiran erottelu, tai on se sitten se kukaan terälehtien, että me pystytään tämä sama ongelma myös neuroverkolla ratkaisemaan. Ja voidaan käyttää niitä ihan niitä samoja lukuarvoja, mitä siellä on, mutta miten tämä niin kuin sitten niin kuin toimii? Eli ihmisaivoissahan on sen niin kuin ihmisaivojen toiminnan tietämys, mitä niin kuin neurotieteessä on tutkittu ja mikä on niin kuin teknologian avulla kehittynyt aivan älyttömästi, saadaan yhä yksityiskohtaisempaa tietoa, että miten ne aivot toimii, niin ihmisaivoissa on tämmöisiä niin kuin neuroneita, eli hermosoluja, niin me se yksittäinen hermosolu mallinnetaan, ja aivan niin kuin ihmisaivoissa niin me rakennetaan siitä sitten semmoinen iso hermoverkko, eli neuroverkko. Neuroverkossa voi olla todella paljon kerroksia ja siellä voi olla todella paljon neuroneja, eli miljoonia neuroneja, kymmeniä tai satoja kerroksia. Ja tämä oikeastaan toimii sillä, että tässä on niin kuin, tässä ylemmässä kuvassa on niin kuin määritelty, että tänne tulee niin kuin kolme eri ärsykettä, X1, X2, X3. Ja tämä on mallinnettu hyvin yksinkertaisesti, koska täällä ei ole mitään muuta kuin summafunktio, joka laskee täältä ärsykkeen, ja sitten täällä on tämmöiset V1, V2 ja V3, jotka ovat niin kuin painokertoimia, ja ne vaan lasketaan yhteen, kerrotaan keskenään, lasketaan yhteen, ja sitten me käytetään semmoista aktivointifunktiota, mikä kertoo, että oliko niiden yhteenlaskettu ärsyke tarpeeksi suuri, että laitetaanko me siitä inputti eteenpäin, ja tämä yläkuva, niin tämä kuvastaa nyt yhtä tämmöistä palleroa täällä tai tämmöistä solun keskusta, joka tekee sen päätöksen. Ja nyt meillä näitä soluja voi olla ihan älytön määrä. Ja siihen me nyt tarvitaan sitten sitä laskentakapasiteettia todella paljon. Ja noita näytönohjaimet, mitä käytetään esimerkiksi tuolla peli, kun pelataan kaiken näköisiä räiskintäpelejä ja muuta, niin ne kykenee laskemaan tämmöisiä matriisia vektorilaskuja tosi nopeasti. Eli oikeastaan niidenkin kehitys on ollut sellainen aikaansaava tekijä, miksi tämä syvä oppiminen on nyt sitten lähtenyt liikenteeseen. Että tässä nyt tietyllä tavalla, niin kun tässä puhutaan terminologiaa, niin tässä on ollut monta tekoälyn takatalvea, että ollaan ollut hirveä hype ja sitten ollaan petytty ja sitten ollut taas hetken hiljasta. Ja tämä on nyt oikeastaan aikaan saatu sillä, että nyt se digitalisaatio tuo sitä dataa, niitä ei enää kirjoiteta vihkoon, niitä jotakin mittaustuloksia, vaan ne laitetaan digitaaliseen muotoon, on se sitten Excel tai joku muu tietokanta. Ja sitten meillä on sitä laskentakapasiteettia, nämä näytöohjaimet tullut ja prosessoritehot kasvanut ja muistimäärät kasvanut. Oikeastaan tämä on niinku se perusidea siellä, että niinku me yritetään simuloida niitä ihmisaivoja. Mutta silti me ei vielä
kyetä siihen, että tota, niin, kun Tuomo puhuta vahvasta tekoälystä, että niin kun, tämä verkko vielä itse älyäisi lähteä hakemaan sitä dataa. Eli tehdään, me luodaan se datasetti, mikä me tuonne annetaan, opetetaan sitä, ja sitten kun se antaa tarpeeksi hyviä vastauksia ja me ollaan tyytyväisiä, niin sitten me voidaan ottaa se mahdollisesti käyttöön, jos se on tarpeeksi hyvä. No tässä puhuttiin sitten koneoppimisesta ja syvän oppimisesta. Ja molemmat tarvitsee dataa. Ja dataa käytetään opetukseen. Ja nyt sitten opetusaineisto on se, mitä käytetään opetukseen. Eli tuossa vasemman puolimmainen tolppa kuvaa sitä meidän koko aineistoa tai dataa, mikä meillä on. Ja sitten tuossa keskimmäisessä me nähdään, että siinä on erotettu tuommoinen opetusaineisto ja testiaineisto. Eli osa sitä aineistosta käytetään opetukseen ja suurin osa, koska halutaan tietysti mahdollisimman paljon käyttää, että meillä on paljon esimerkkejä näyttää sille tekoälyalgoritmille, että tämmöisiä tilanteita voi tulla vastaan. Ja sitten meillä on sille tuo pikkuinen testiaineisto, jolla sitten voidaan lopuksi testata, että miten tarkka se meidän malli oli. Eli se testiaineisto on ikään kuin uutta tuntematonta dataa sille mallille. Koska reaalimaailmassahan sitten, kun me otettaisiin se malli käyttöön, niin sehän olisi aina joka kerta uutta ja tuntematonta, mitä sillä sitten hyödynnettäessä käytettäisiin. Niin tällä tavalla me voidaan testata, että miten hyvin tämä nyt toimisi, tämä malli. Ja sitä nyt tarkkuutta sitten mitataan erilaisilla mittareilla, mutta perinteisin on tämä nimenomaan tarkkuus, joka sitten lähenee 100%, että 100% testatusta testiaineistosta niin ennustetaan oikein. Ja useinhan käytännön malleissa sitten halutaan joku 99,9% tarkkuus, koska aina kun me näitä käytetään, niin ei se on lähes mahdoton saada hyvä malli, joka olisi 100% tarkkuudella. Että herää aina epäilys, että mikä tässä menee väärin, jos tulee täydellinen tarkkuus. Joskus sitten saatetaan käyttää myös tuommoista validointia, eli me jo siinä opetusaineistokin sitten jaetaan vielä kahtia, että me voidaan sitten validointiaineistolla, kun me toistetaan sitä useita kertoja, niin voidaan katsoa sitten validointiaineistoa vasten, että miten tämä onnistuu. Eli se dataa jaetaan näissä koneoppimisen ongelmissa hyvin usein opetus- ja testiaineistoon. Sitten meillä oli tämmöinen esimerkki silmäsairauksien ennustamisesta. Tuo oli tuolla Googlen blogissa tänä vuonna 2022. Boris Babenko oli kirjoittanut ja heillä oli myös joku tieteellinen julkaisu siitä tullut. Eli heillä oli kuvia silmistä, ihmisten silmistä. Ja aiemmin tämmöisessä tutkimuksessa on käytetty noita, niin kuin tuolta kuvassa siitä näkee, että siellä on sieltä niin kuin silmän pohjasta otettu niitä kuvia. Mutta tässä tutkimuksessa he oli ottanut tästä niin kuin suoraan naama edestä vain kuvan siitä silmästä. Eli tämä oli se uutuusarvo heillä tässä, mitä mä ymmärsin. Ja tavoitteena oli tämmöisen diabeettisen retinopatian tunnistaminen, eli tämmöinen silmäsairaus, joka voi johtaa sokeutumiseen. Eli tässä on nyt se niin kuin ongelma-asettelu on selvä, että me halutaan tunnistaa, onko tämmöinen sairaus tulossa tai kehittymässä, tai onko altistuminen, niin altis saamaan sen, niin sitten voidaan tätä ihmistä auttaa, ettei hän sokeutuisi. Tässä on esimerkki sitä syvää oppimisesta. Ja siellä on valtavasti nyt niitä neuroneja, niin kuin Mika selitti, niin tämmöisessä syvää oppimismallissa niitä neuroneita ja kerroksittain niitä neuroneita. Ja se vaatii laskentatehoa valtavasti tehdä sitten, kouluttaa semmoinen malli. Ja nyt kun puhuttiin, että tarvitaan sitä aineistoa, niin tässä esimerkissä näissä niitä silmäkuvia oli opetusaineistona 300 000.
Eli aika monta kuvaa silmästä, esimerkki kuvaa, että tässä on terveitä silmiä ja sitten näillä toisilla ihmisillä sitten silmissä on niin kuin tulossa tämä retinopatia, niin niillä on koulutettu nyt se malli. Ja testiaineistona on ollut melkein 100 000, eli 95 000 kuvaa siellä sitten testattavana, että sillä on mitattu se, että miten tarkka siitä mallista on tullut, miten hyvä malli on ollut. Eli aika paljon sitä dataa tarvitaan tuommoiseen. Ja Mika kertoo datan merkityksestä. Joo. Elikkä tärkeitä asioita niin tuossa tuo mun edellisessä kalvossa, niin siellä niin oli vähän niitä määriä niihin, esimerkiksi tuommoiseen silmän sairauden ennustamista, paljonko niitä kuvia tarvitaan. Ja se voi olla hirveä määrä, mutta toisaalta esimerkiksi jostakin tuotantolinjasta tai jos me halutaan tehdä jotakin esimerkiksi verkkokauppaan liittyviä ennustuksia, niin siellähän kertyy sitä dataa paljon. Elikkä tällä data on nyt se, mitä pitää olla, koska me opetetaan sitä tekoälyalgoritmia sen datan avulla. Ja niin kuin tuossakin tietysti se, että jos siellä on 300 000 kuvaa, joissa ei ole sitä kyseistä sairautta, oliko se nyt niin, vai oliko opetusaineistoite, joo, ja sitten siinä osassa joutuisi sitten mahdollisesti jopa diagnosoimaankin niitä. Mutta dataa siis pitää olla, ja dataa pitää olla tarpeeksi, eli aika useasti saattaa törmätä siihen, että niin kun koulutetaan mallia ja ei päästä tarpeeksi hyvään tarkkuuteen, tai sitten sieltä niin kun ei yleisestikään löydy semmoisia, niin kun se datan laajuus ei ole, että sieltä uupuu jotenkin tiettyjä muuttujia, esimerkiksi mitkä sinne lisäämällä, niin me päästäisiin parempaan tarkkuuteen. Ja tosiaan se, että jos meillä on liian vähän dataa, niin sitten meidän pitää kerätä sitä enemmän. Onko se sitten semmoinen, että me ruvetaan tehdään uusi projekti, missä ruvetaan keräämään sitä dataa, vai onko se semmoinen, että meidän järjestelmät automaattisesti sitä dataa tekee pitempään. Jos mietitään esimerkiksi sellaisia keissejä, mitkä on niin kuin säähän liittyen, niin silloin siellä pitää olla mahdollisesti, että sää vaikuttaa siihen, niin se vuoden data voi olla liian lyhyt, eli siellä joutuu olemaan sitten pitemmältä ajalta sitä dataa. Nyt sitten tietysti se, kun sitä dataa on, niin sillä datan laadulla on siis aivan älyttömän suuri merkitys. Se, kun dataa tulee, niin meidän pitää totta kai katsoa, että onko siellä, niin kuin, onko siellä semmoisia, niin kuin, että joku muuttuja, niin siitä esimerkiksi 30% puuttuu, niin kuin, että siellä ei ole mitään arvoa. Eli puhutaan vähän niin kuin huonolaatuisesta datasta, siellä on puuttuvia arvoja, jolloin me joudutaan ehkä se muuttuja jättää kokonaan pois. Koska, tai sitten me joudutaan, jos sillä muutamia puuttuu, niin joudutaan sinne paikalle laittaa jotain. Ja sitten tietysti se, että sen dataan pitäisi niin kuin sisältää sitä tietoa, minkä nyt se koneoppimisalgoritmi tai syväoppimisalgoritmi pyrkii löytämään, mitkä vaikuttaa siihen päätökseen. Ja voi olla, että me joudutaan rikastamaan sitä jollakin. Tarkoittaa sitä, että me jostakin haetaan dataa, joka me liitetään siihen. Se voi olla ihan eri niin kuin muuttujia, mitä me siihen laitetaan. Me saadaan jostakin ulkoisesta lähteestä tai avoimesta lähteestä. Avointa dataahan on jo tosiaan melko paljon. Ja nyt niin kuin nämä tekoälyalgoritmit, niin näähän niin kuin ymmärtää numerisia arvoja, joten meidän pitää jollakin tavalla sitten muuttaa ne numerisiksi arvoiksi, että jos siellä nyt on vaikka joku paikkakunta Helsinki, niin meidän pitää jollakin tavalla se muuttaa kategoriseksi muuttujaksi tai kategorisesta muuttujasta numeroarvoksi. Jos on kuvaa, niin se pitää saada jollakin tavalla numeriseksi arvoksi. Ja nämä vaatii niin kuin aikaa siinä, kun me tehdään sitä dataa esikäsittelyä, kun me tehdään se kunnolla, niin meillä on mahdollisuus päästä parempiin tuloksiin. Aha, se oli mulla seuraava kalvo vielä. Hyvä. Eli nyt tämä mallinnus,
meillä on se data, josta me opitaan, ja sitten meillä on se opetus kautta tekoäly, me opetetaan sitä tekoälyalgoritmia, se voi olla nyt se koneoppimisalgoritmi, se voi olla se meidän itse tekemä, määrittelemä, se on tietyn tyylinen neuroverkko, siinä on tietty määrä piilotettuja kerroksia, ja niillä piilotetulla kerroksilla on sitten tietty määrä neuroneita, ja sitten tietysti se ulostulokerros, joka kertoo meille, on se sitten luokitteluongelma, eli kissa, koira, tai on se sitten tämmöinen regressioennusteongelma, että me halutaan ennustaa esimerkiksi se huomisen päivän sää tai meidän sähkönkulutus tai jotakin vastaavaa tai esimerkiksi myynti jossakin yrityksessä. Nyt sitten tähän voidaan ajatella, että tämä on historiatietoa siitä meidän tapahtumasta. Ja on se sitten sitä myyntirenskontraa tai myyntitietoa, on se sitten historiatietoa, lämpötilaa esimerkiksi tai sitä sähkönkulutusta tai mitä tahansa, niin sehän periaatteessa se datasetti on sitä meidän historiatietoa. Ja sen pohjalta me yritetään nyt opettaa se malli, että se osaa niin kuin kertoa sitten sen, mitä me halutaan. Ja yleisestihän tämä, niin kuin mä tuossa sanoin, vaikka ne on kuvia, niin meidän pitää ne jollakin tavalla saada numeriseksi, niin yleensä tämä on niin kuin taulukko, jossa on numeroita, eli se on aivan julmetun suuri Exceli esimerkiksi. Sitten sillä oli mainittu tämmöiset termit kuin ohjattu oppiminen ja ohjaamaton oppiminen. Katsotaan ensin tämä ohjattu oppiminen. Eli jos lähdetään tuolta datasta, eli meillä on nyt jotain mitattu asioita. Niin tässä ohjatussa oppimisessa on tärkeää, että meillä on se nimiöity, eli englanniksi labeling, sinne, ja se on se pohjatotuus. Eli me kerrotaan, että tämä datamittaus, niin tämä liittyy tähän asiaan, että se on niin kuin esimerkiksi se kissakuva tai se on koirakuva. Eli jos meillä on dataa näitä kuvia, niin me ollaan kerrottu sille ihan erikseen kirjoitettu siihen kuvaan viereen, että tämä on kissa. Niin kuin tällä tavalla merkattu ne. Kuten nähtiin, koulutetaan malli, saadaan malli ja sitten käytetään mallia. Ja nyt kun sitten sitä uutta dataa tulee, niin sillehän meillä ei ole sitä pohjatotuutta, koska jos sen joku kävisi merkkaamassa sinne, niin sittenhän se olisi jo niin kuin se ongelma ratkaistu. Vaan me halutaan käyttää nimenomaan tätä mallia sen niin kuin ongelman ratkaisemiseen, eli kertomaan esimerkiksi, että onko tässä nyt kissa. Eli uusi data on pelkästään se meidän valokuva sitten, ja mallia hyödynnetään, ja sitten se ennuste sanoo, että tässä oli kissa tai tässä oli koira. No tässä on sitten vähän yritetty tämmöistä ohjattu oppimisen datasettia näyttää, eli tuolla oikealla meillä on tämmöisiä muotoja ja eri värejä, ja sehän voisi olla se meidän datasetti. Onko se kolmio ja onko se ympyrä ja minkä värinen se on. Mutta tässä huomataan, että me ollaan kirjoitettu siihen, eli laitettu sen nimi ja kerrottu se pohjatotuus, että mitkä on ympyröitä ja mitkä kolmioita. Niin nyt se oppiva algoritmi, koneoppiminen, niin sen on paljon helpompi tästä muodostaa se näkemys, että minkälaisia ne ympyrät nyt sitten on ja minkälaisia ne kolmiot on, mitkä niitä erottavia tekijöitä on. No, sitten tietysti jos sinne tulee se viisi kulmia tuolta, niin miten se sitten se meidän malli tekee? No, se riippuu aivan siitä, että miten se on nyt tästä meidän olemassa olevasta koulutusaineistosta oppinut. Eli pitäisikö meidän sitten olla parempi koulutusaineisto, jossa olisi mukana myös niitä viisi kulmioita, ja joihin me ollaan laitettu sen nimi, että tässä on viisi kulmia. Eli tässä me ollaan se tavoite kerrottu suoraan, että nämä pitäisi luokitella ympyröiksi ja nämä kolmioiksi. Ja niin kuin olen sanonut, niin että oppiessa kerrotaan, että tämä on ympyrä tai kissakuvien tapauksessa tässä on kissa. Ja tässä ohjatussa, niin me ollaan nyt pystytty ohjaamaan näiden nimiöiden avulla sitä oppimista oikeaan suuntaan. Toisin kuin sitten ohjaamattomassa oppimisessa.
jossa meillä ei ole sitä apuna sitä tietoa, niin meillä on vain se data sitten, joka me koulutetaan, ja sitten sen algoritmin pitää jollain tavalla oppia sitä jotain rakennetta tai kertomaan, että täällä on näitä erilaisia kuvia. Ja sitten kun me laitetaan sitä uutta dataa, niin ennustamaan sitten tämän vähän vaillinaisemman oppimisen kautta, että tuota, mitäs tässä on. Ohjaamattomassa ei ole sitä nimiötä, eli tuossa oikealla meillä voisi olla taas se datasetti, on noita palleroita ja kolmioita, mutta me ei kerrota meidän algoritmille nyt, kukaan ei ole jaksanut niitä nimiöitä siihen. Ja siitähän se usein johtuu, että se on aivan todella suuri työ laittaa niitä nimiä. Ja esimerkiksi siinä silmätapauksessa niin 300 000 kuvaa, ne on, ammattilaisen on pitänyt merkitä ne, että onko näissä tuota, viitteitä tästä sairaudesta. Se on iso työ. No nyt kuitenkin, kun on tässä ohjaamaton oppiminen, niin voitaisiko me kuitenkin tuosta jotain rakennetta oppia, että ehkä me huomataan, että siellä on toisessa päässä enemmän noita kolmioita ja toisessa päässä enemmän ympyröitä. Tai sitten jos meillä on se väritieto mukana, niin voidaan ehkä katsoa, että ympyrät on useimmin sitten noita kellertäviä kuvioita. Niin sitten se joutuu se malli sitten miettimään, tunnistamaan sen ympyrän ja kolmion niin kuin konseptin suoraan sieltä ilman, että me ollaan sille kerrottu. Ja tästä, niin kuin, jos yhden asian muistaa, niin se on se, että se pohjatotuus eli nimiöinti kannattaa olla siellä datassa mukana, vaikka se työlästä onkin. No sitten, Mika kertoo vähän, oli luvattu niitä osaamisia. Joo, eli tota, niin oikeastaan tuommoinen kolmio piirretty siitä, eli tietysti matemaattinen osaaminen, nämähän on algoritmia, mitä koulutetaan sillä datalla, tai sitten jos me puhutaan datanalytiikasta, niin silloin on erittäin hyvä olla niin kuin tilastotieteen osaamista, koska siellä tulee erilaisia jakaumia ja prosenttiosuuksia ja keskiarvoja, keskihajontaa, eli terminologia sieltä olisi hyvä olla hallussa. Eli matemaattista osaamista vaaditaan. Toki sitten myös se, että tietää ne koneoppimisalgoritmit, tietää sen, tuossa äsken Tuomo kävi läpi, niin kuin ohjaamattoman oppimisen ja ohjatun oppimisen, tietää mitä ne tarkoittaa. Sitten siellä käytiin aikaisemmin niin kuin läpi myös sitä aineiston jakamista kahteen osaan. Eli täällä on monia asioita, mitkä pitää niin kuin tietää, että tekee tämän oikein. Toki myös ne algoritmit, minkälainen algoritmi soveltuu minkäkinlaiseen ongelmaan. Ja nehän tulee, ne pitää, tulee kokemuksen kautta, tulee paljon, ja sitten tietysti internet on hyvä kaveri, että kun googlettelee vähän vastaavanlaisella ongelmalla, hyvin generisellä sanoilla, niin sieltä kyllä rupeaa löytymään. Nyt sitten tietysti se ohjelmistokehitys on sellainen, eli tota, tietysti pilvipalvelussa alkaa jo pikkuhiljaa olemaan niin kuin semmoisia drag and drop -valikoita, mistä pystyy valitsemaan, että nyt mä laitan tämän algoritmin, mutta kaiken pystyy tekemään niin kuin ohjelmointikielillä, eli ohjelmointiosaamisesta on niin kuin suuri apu täällä, kun näitä ruvetaan tekemään, että ymmärretään ohjelmointia, mutta näähän ei ole pitkiä ohjelmia, mitä tehdään. Ehkä siihen datan esikäsittelyyn voi joutua sitten tota, niin vähän enempikin tekemään työtä, mutta sitten kun me tehdään se malli, niin se ei ole niin kuin vaikea koodata, mutta toki ne pitää olla se rakenne tuttu ja mitä funktioita käytetään ja niin edes poispäin. Mutta sitten tärkeä asia, mikä tässä on, niin on se toimialaosaaminen, asiantuntijuus. Eli niin kun se, että jos ajatellaan, että me tehdään Jamkissa joku, esimerkiksi yrityksille, mitä tässä olisi mukana, niin tehtäisiin joku proof of concept -ratkaisu siitä, että tota, niin he tuovat datan ja me tehtäisiin siihen, haluttaisiin ennustaa vaikka jotakin, vaikka nyt esimerkiksi sitä sähkön kulutusta.
niin meidän pitää niin kuin tuntea se toimiala, että mistä kaikesta, mitä siellä on siellä, mistä se sähkönkulutus siellä koostuu, että onko se rakennuksia ja onko se sitten, onko niillä sähköautoja ja minkälaiset lämmitysmuodot siellä on ja kaikki tällaiset asiat. Eli se on hyvin tärkeää, tämä toimialaosaaminen, eli te tiedätte ja tunnette sen teidän dataan ja teillä voi olla jo sitten ihan selkeä niin kuin aavistus, että tästä datasta pystyy tekemään tämmöisen uuden palvelun tai tästä voidaan potkaista uutta liiketoimintaa liikenteeseen. No sitten tietysti nämä erilaiset työtehtävät, niin täällä on paljon uusia terminologia tai siis uusia ammattinimikkeitä tullut. Aika paljon ne on, niin kuin, jos LinkedInistä katsotaan, niin sieltä löytyy niin kuin lähinnä englanninkielisinä termeinä jopa Suomesta. Eli tämä koneoppiminen, eli machine learning, niin sinne on tullut tällaisen machine learning engineer, eli koneoppimisen toteutuksen asiantuntija tai koneoppimisinsinööri, data-analyytikko on data analyst, sitten sieltä löytyy dataratkaisujen osaaja, data engineeriä, koneoppimisen tutkijaa, machine learning researchia, researcheria, analyytikkoa, analystia ja sitten tietysti developerit, mitkä niin kuin, voi olla myös softakehittäjiä, mutta sitten ne tekee myös sitä koneoppimisjuttuja. Tässä on vielä sitten tämmöinen kuva tästä data-alan osaamisista. Eli siellä on hyvinkin samantyyppinen kuin tuo kolmio oli, eli meillä on tietojen käsittely ja matematiikka ja tilastotiede ja toimialatuntemus. Ja sitten voisi sanoa, että jos siellä on sitä toimialatuntemusta ja tietojen käsittelyä, niin sittenhän me tehdään vain ohjelmistokehitystä. Sitten jos taas on tietojen käsittelyä ja matematiikkaa, niin se on sitä koneoppimista, eli matematiikkaa sovelletaan siellä koodaamisen avulla. Sitten jos on toimialatuntemusta ja matematiikkaa tilastotiedettä, niin se on sitä perinteistä data-analytiikkaa, mitä tehdään tilastotieteen menetelmiin esimerkiksi. Ja kaiken tämän ytimessä sitten on tämä datatiede, eli data science, jota sitten usein noissa työnhakuilmoituksissakin etsitään. Eli henkilöä, joka sitten hallitsee nämä kaikki kolme alaa. Mutta kuten tuossa edellisessä nähtiin, niin siellä on myös sitten mahdollisuutta suuntautua niin kuin yhteen tai kahteen näistä asioista. Mutta tietysti jos kaiken osaa, niin sitten on enemmän kysyntää. Sitten vielä teknologioista Mikalta. Joo, eli tässä nyt on tässä teknologioissa on meillä mietittiin sieltä vähän niin kuin teknisiä termejä pois, vaan jätettiin pois ja mentiin vähän enempikin tähän ohjelmistopuoleen. Ehkä pitää tässä nyt mainita, ennen kuin lähdetään noita käymään läpi, niin se pilvipalvelut on yksi tärkeä osaaminen, koska aika paljon on firmat ja yritykset siirtäneet datansa pilveen, ja sieltä sitä laskentatehoa löytyy hyvin skaalautuvasti, se on sama laske siellä. Toki sitten sieltä tulee, kun käytetään paljon laskenta-aikaa, niin sieltä sitten vähän laskut saattaa kasvaa. Mutta pääsääntöisesti siis ohjelmointokielinä Python R MATLAB. MATLAB on maksullinen. Sitten nämä kaksi aikaisempaa, Python ja R, niin ne on täysin avoimia ja ilmaisia. Eli kuka tahansa niillä pystyy tekemään. Näissä on todella hyvät, hyvin tuettuna esimerkiksi nämä machine learning, eli koneoppimisen tai syväoppimisen kirjastot. Ja niillä pystyy tekemään jo ihan toimivia tekoälyratkaisuja. Ja toki se, että missä sitä pyöritetään, onko se nyt se oma laskentapalvelin tai onko joku semmoinen pelikone, missä on erittäin hyvä näytöohjain, niillä pääsee todella hyvin alkuun. Ja sitten tietysti se pilvi on se, että missä tietysti yritykset aika paljon pyörittää, koska heidän dataa on jo siellä. Ja tosiaan se
GPU-aika, eli GPU tuo on niin kuin näytön ohjain, sitten tietysti CPU on se tietokoneen prosessori, että tarvitaanko me nyt siihen neuroverkkojen laskemiseen sitä GPU-aikaa, käytetäänkö me jotakin koneoppimisalgoritmia, jolle riittää esimerkiksi tuo CPU, eli prosessoriaika, ja tietysti se muistin määrä, että mitä enemmän meillä dataa on, niin sen enemmän me tarvitaan dataa sitten tähän näiden ratkaisujen tekemiseen niin kuin teknologisesti. No mitäs täällä meillä JAMKissa tehdään aiheeseen liittyen? Eli koulutuksia annetaan yrityksille, räätälöidään tekoälyn data-analytiikan koulutukset tarpeisiin ja mielellään tietysti jatkossakin tehdään, näitä on tehty ja tullaan tekemään. Ja toinen sitten on hankkeet. Meillä on useita hankkeita käynnissä, joissa kehitetään niiden liiketoimintaa hyödyntäen sitten näitä menetelmiä ja uusia hankkeita valmistellaan koko ajan ja sinne sitten myös hankehakuihin saa tulla mukaan, jos kiinnostaa. Mä voisin tuohon kalvoon vielä sen verran, että siis tosiaan koulutuksia ihan minkä tasoisia tahansa voi olla lyhyitä tunti, kaksi lyhyitä briefauksia tekoälyyn, tai sitten voi olla niitä hands-on koulutuksia, eli tehdään ihan niin kuin opetellaan koodaamaan koneoppimisalgoritmeja, opetellaan koodaamaan syvää oppimisalgoritmeja. Ja sitten toki niin kuin tämäkin hanke, niin tässä on mukana yrityksiä, niin jos on semmoista niin kuin tarvetta ja halua lähteä niin kuin koeponnistamaan, niin näiden hankkeiden kautta pääsee myös koeponnistamaan. Ja sitten oikeastaan toi semmoinen, että meillä on tämmöisiä toinen hanke menossa, tämmöinen AI-ADVA-hanke. Se on suunnattu siis Keski-Suomen valmistavan teollisuuden PK-yrityksille. Eli siellä on tekoälyvalmennusta tarjolla, se on täysin ilmaista. Eli siellä on olemassa tämmöisiä mookki-tyylisiä eri tasoon tekoälyyn liittyviä kursseja. Ja sitten siellä on myös, että pääsee jopa vähän tekemään hands-onniakin, jos haluaa ja haluaa mennä niin pitkälle. Ja jos teitä se kiinnostaa, niin siitä löytyy Kati Valpe-Ojalainen, joka toimii projektipäällikkönä siinä hankkeessa, niin hänen yhteystiedot ja sitten enempi löytyy tuolta jamk.fi/AI-ADVA. Ja oikeastaan sitten, minkä mä nyt haluan vielä tässä mainita, niin on tietysti se, että tämän hankkeen se tallenne tulee nimenomaan tuonne jamk.fi/tekoäly-sivulle. Ja käyköhän kurkkimassa meidän LinkedIn-profiileja ja laittakaa sieltä yhteyspyyntöön, me Tuomon kanssa hyväksytään ja pääsette katsoa, kun meidän näistä aina tiedotetaan ja milloin niitä pääsee katsoa ja niin edes poispäin. Ja verkostoidutaan ja ruvetaan tekemään tekoälyjuttuja yhdessä. Ja sitten tästähän on vielä tässä hankkeessa se viimeinen, eli toi neljäs webinaari, eli katsaus tekoälyn saavutuksiin, eli ihan näitä viimeaikaisimpia, mitä on. Niin Alatalo Janne ja Heilimo Eppu tulee pitämään siitä. Ja se on torstaina 8.12. ja kello 15.30-16.30. Niin käykähän ilmoittautuu, saatte Zoom-linkin talteen ja pääsette osallistumaan. Joo, kiitos kaikille osallistujille ja ottakaa yhteyttä meihin. Kiitos.